Tutustutaanpa hieman myös Paint Bucket, eli maalikannutyökaluun. Täältä löytyy tämmöinen ämpäri, mistä loiskuu keltaista maalia, ja klikkaan siitä työkalun päälle, jolloin ilmestyy tämmöinen Materials-valikko. Ja materiaaleja sitten löytyy eri kategorioista, ja tästä kohtaa päästään näkemään, minkälaisia kategorioita sieltä löytyy. InModel tarkoittaa, että sellaiset materiaalit, jotka on jo käytössä, eli mallista löytyvät materiaalit. Sitten on erilaisia asphalt and concrete, asfalttia ja betonia, blinds, verhoja, brick and cladding, tiiliä ja laattoja, carpet and textiles, mattoja ja tekstiilejä, colors, värejä, nimettyjä värejä, aitoja, geometrisia laattoja, maanpintaa, markers, mikähän se on, jonkinlaisia merkintöjä, materiaalisymboleja, metalleja, katto, luonnos, kivi, laatta, sävykuviot, läpinäkyvät, kasvillisuus, vesi ja puu. Täältä löytyy tämmöisiä kategorioita. Otanpa sieltä vaikka asphalt and concrete ja tästä valitsen jonkun tämmöisen betonin. Ja nyt kun klikkaan tätä seinää, niin huomataan, että sen materiaali ikään kuin muuttui. Ja voin klikata lisää näitä pintoja, niin ne muuttuu nyt tämmöiseksi betonimateriaaliksi, missä ikään kuin nuo muotin saumat näkyy. Ja myös nämä kiinnityspisteet, mistä muotit on ollut kiinni, niin erottuu siinä. Ja kuhunkin pintaan voidaan asettaa aina yksi materiaali. Otetaanpa seuraavaksi vaikka wood, puuta ja vaikka tämmöistä. Ja saadaan näin pintoihin vaikka puuta sitten laitettua tällä tavalla. Jos tuo materiaalikuviointi ei mene halutulla tavalla, niin siihenkin pääsee vaikuttamaan. Otan nuolityökalun. Valitsen hiiren oikeanpuolimmaisella tämän pinnan ja tulee valikko. Sieltä löytyy tämmöinen kuin Texture Position. Ja nyt pystyn kääntämään vaikka tämän puun tekstuuria. Otan tuosta vihreästä ympyrästä kiinni ja raahaan hiirellä. Jos haluaa, että tekstuurin koko ei muutu, niin silloin se pidetään tuossa katkoviivakaarella, mutta tässä voi samalla myös tientää tai harventaa tämän kuvioinnin kokoa. Näin. Ja sitten painetaan enteriä vielä, niin se asettuikin eri päin sitten se tekstuuri, mitä se oli alun perin ollut. Ja nuolella voi vaikka valita jonnekin tyhjään kohtaan, niin saatiin valinta vielä siitä pinnasta pois. Ja näin siinä sitten saatiin käännettyä tuon puun suunta vähän toisenlaiseksi. Vastaavasti vaikka tässä olevat viivat, jos halutaan kääntää toisinpäin, niin hiiren oikea, texture, position. Taas vihreästä ympyrästä, niin saadaan käännettyä vaikka tämä näin päin. Nyt mä vähän tiivistän tämän myös samalla pienempi kokoiseksi, niin nähdään, että sekin onnistuu. Ja enter. Ja sitten taas nuolella klikkaan jonnekin ohi. Nyt tämä on niin kuin tiiviimpää kuviota kuin mitä täällä muualla oli. Ja myöskin näitä materiaaleja voi tehdä aivan itse omista kuvioista, joita löytyy esimerkiksi webselaimella hyvin runsaasti, kun sopivat hakusanat vain keksii.